Tässä on Arskan ruokavalio. Eli nyt mä näytän teille vähän, mitä podarin kautta vähän reenaa salilla käyvän ruokavalion mulla kuuluu. Sanotaan silloin, kun mä lähdin 20 kiloa, niin mä söin periaatteessa tällä ruokavaliolla sain putoamaan. Ja tässä oli niin kuin koko päivän ruuas. Ihan hetki mä näytän teille mitä se sisälsi. Eli lähdetään tästä. Se sisälsi aamu tuore puuron, missä on marjoja, siellä on makuna mustikkaa, banaania, sitten siellä on punaista hilloa, puolukkaa pikkasen ja puuron leseitä. Tää on niinku aamupalaksi. Sen jälkeen päivällä syödään, tässä on malli esimerkiksi, siellä on tummaa makaronia ja kanaa. Ja sitten on vähän kurkkua. Tosin välillä siellä on myös tomaattia ja paljon vihanneksia. Sitten mä tuun kotiin. 4-5 aikaa mä syön 2 tämmöstä riisikakkuu. Usein laitan päälle myös tonnikalaa. Pari tommosta. Ja sitten illalla, kun enää tarvii niin paljon sitä hiilaria, kun sä sai jo päivän makaronista, niin mä oon syönyt sitten tämmösen, että tässä on salattia, raajuustoa, tomaattia, kanaa, kurkkuu. Et näillä etupäässä silloin, kun on dietillä. Mutta tänä päivänäkin mä pitkälle syön tämmösiä, kun mä reenaan. Tosin mä saatan vetää pari tämmöistä purkille sitten päivän aikana plus nämä loput. Ja illalla tehdä vähän myös kananmunaa. Ja mitä muuta kuuluu siihen ruokavalioon, niin tosi paljon. Aina on vettä mukana pullossa. Aamulla töissä, iltapäivällä, illalla. Että se aineenvaihdunta paranee, miten paljon sä juot sitä vettä. Tästä kannattaa kyllä juoda 1,5 litraa päivässä. Ja sitten myös tonnikalaa. Ananas on hyvää. Kananmunia. Monesti joskus mysliä. Se on ihan hyvä. Oma omenakanan muromysli. Näitäkin on eri versioina. Näitä on kevyempäkin mallilla, mutta se. Ja sitten on myös banaani. Se on hyvä. Toiseksi siitä ruokavalioon on hyvä käyttää myös kalaa paljon. Ja sitten hyviä rasvoja. Oliiviöljy on hyvä. Siinä on hyvää rasvaa. Ja lohi. Yleensä kalat. Sitten fileitä. Sisäfilettä ja tuommoista. Ne on hyviä. Liha. Kana. Mitä näitä nnyt onkaan. Ja että siinä on lähinnä erilaisia versioita sitten, mitä voi niistä kaikesta tehdä ja touhuta, mutta tässä oli Arskan reenarin ruokavalio, että kyllä se aika tämmöistä terveellistä on pitkälti. Ja sitten sitä pitää vähän syödä kunnolla, jos meinaa reenata, ei sitä muuten saa tulosta eikä jaksa vetää siellä salilla 4 kertaa viikossa, että se vaatii kyllä hyvät eväät. Mutta näillä jutuilla pääsee jo pitkälle. Ja sitten on vähän rasvaisia juustoja myydään myös, saat siitäkin proteiiniä. Ja 10% juustoa taitaa olla 17 erilaisia. Maustamattomia jogurtteja, mihin voi väsää itse sitten. Blendillä erilaisia koktaileja ja tämmöistä kaikkea. Mutta näillä Arska menee eteenpäin. Ja tosiaan, niin kuin mä näytin, näillä lähtisi aikanaan 22 kiloa. Mutta näillä mä niin näkyäkin syön, mutta tällä hetkellä kun sen sillä tavalla dieti, mutta syönkin terveellistä, niin saatan syödä yksi tämmöisen budjun vielä ylimääräisen päivän aikana. Riippuu päivästä. Mutta yleensä illalla mä yritän pyrkiä siihen, että se on niin tuommoista, oli se sitten kalaa tai kanaa tai lihaa, mutta siinä on vaan sitten salaatinkaan kerran vedetään se. Että tällä kertaa tälle. Ei muuta kuin hyviä reenejä kaikille ja aloittakaa treenaamaan näihin kuviin, näihin tunnelmiin.